Moro! Me ollaan tässä kauppakamariaamiaisella Eetun kanssa. Eetu on Heimo Filmsiltä. Oli kuuntelemassa esitystäni. Itse olen Marko Teivas Kasvupoluilta. Me puhuttiin kasvun portaista ja Eetu antoi mulle aika hyvää haastetta siellä, että pisti pahoja kysymyksiä, mutta mielenkiintoinen keskustelu vai mitä? Joo, kyllä, ja oli ihan mahtava. Kiitos ensinnäkin taas. Oli tosi hyvät setit ja oli mahtava ylipäätään kuulla ihmisten kokemuksia niin kuin, eri näkökulmista näissä. Ja kun mun oma näkökulma on se, että meitä on niin kuin, tiimi ollut jo valmiiksi lähdössä rakentaa ja siellä on ollut niitä erilaisia vahvuuksia, niin siitä oli ihan hauska jutella. Et aina, välttämättä se ainoa vaihtoehto ei olekaan se, että yrittäjä lähtee yksin viemään sitä omaa unelmaansa ja sitten kun apua kaivataan, niin etsii sitä, vaan se apu olisi jo valmiina siinä, kun jaetaan se yhteinen maali. Kiva ja tosi paljon hyviä kommentteja, oli mahtava kyllä kuulla niin kuin, kokemuksia eri suunnilta ja erilaista niin kuin, lähtökohdista, niin oli kyllä tosi hieno. Joo, mä olin erittäin tyytyväinen, tää oli aktiivinen porukka, että olisi useamminkin tämmöistä porukkaa juttelemassa. Joo, kyllä ja ihan mielellään, kyllä jatkossa tulee näissä käymään, oli kyllä tosi hyvä. Hyvä, kiitokset Eetu. Hei, kiitos sulle, kiitos teille.